Oppitunti 1. Viisaat sanonnat. Monia Franklinin almanakkien viisaita sanoja toistetaan edelleen. Se on totta. On hämmästyttävää, kuinka ajattomia jotkut näistä lauseista ovat. Kyllä, ne tarjoavat arvokkaita oivalluksia, jotka koskevat nykyaikaista elämää. Onko sinulla suosikkisanonta almanakista? Pidän todella sanoista, harranenkin ehkäisy on kilon hoidon arvoinen. Se on hieno juttu. Se korostaa ennakoivan toiminnan tärkeyttä. Täsmälleen. Sillä on merkitystä niin monissa yhteyksissä terveydestä talouteen. Arvostan lainauksia, jotka saavat sinut ajattelemaan. Ne voivat olla niin motivoivia. Täysin. Ne muistuttavat meitä perustotuuksista, jotka usein unohdamme. Oppitunti 2. Henkilökohtaiset kasvutavoitteet. Tänä vuonna keskityn myös henkilökohtaisten kasvutavoitteideni kehittämiseen. Se on upeaa. Mitä erityisiä alueita haluat parantaa? Haluan kehittää viestintätaitojani ja tulla organisoidummaksi. Ne ovat mahtavia tavoitteita. Tehokas viestintä voi todella muuttaa ihmissuhteita. Kyllä, uskon sen olevan välttämätöntä sekä henkilökohtaisessa että ammatillisessa ympäristössä. Ja järjestäytyminen auttaa vähentämään stressiä, eikö niin? Nimenomaan. Sen avulla voin keskittyä olennaiseen. Oletko asettanut strategioita näiden tavoitteiden saavuttamiseksi? Aion käydä ajanhallinnan kurssilla ja harjoitella julkista puhumista. Oppitunti 3. Monarkian lakkauttaminen. Monet ihmiset näissä maissa haluavat lakkauttaa monarkian. Se on merkittävä liike. Mistä siistä he haluavat tämän muutoksen? He uskovat, että heidän maitaan tulee hallita demokraattisesti. Tuossa on järkeä. Monarkia voi tuntua vanhentuneelta nykymaailmassa. Täsmälleen. Monien mielestä demokraattinen järjestelmä edustaisi paremmin heidän tarpeitaan. Onko olemassa tiettyjä maita, joissa tämä liike on saamassa vetoa? Kyllä, olen lukenut aktiivisista keskusteluista useissa maissa. On mielenkiintoista nähdä, kuinka poliittiset järjestelmät kehittyvät ajan myötä. Täysin. Muutos on usein monimutkainen, mutta välttämätön prosessi. Oppitunti 4. Työmatkat ruuhka-aikoina. Ruuhka-aikoina voi olla ruuhkaa, mutta junat ovat yleensä ajoissa. Se on hyvä kuulla. Täsmällisyys on työmatkailijoille tärkeää. Kyllä, varsinkin kun ihmisillä on tiukat aikataulut pidettävänä. Käytätkö yleensä junaa ruuhka-aikoina? Kyllä minä. Mutta yritän aina ehtiä aikaisempaan junaan välttääkseni väkijoukkoja. Älykäs liike. Sen on oltava miellyttävämpi työmatka. Ehdottomasti. Lisäksi voin löytää istuimen ja rentoutua. Ymmärrän, miksi sillä olisi suuri merkitys päivääsi. Se todella tekee. Sujuva työmatka luo positiivisen sävyn työpäivääni. Oppitunti 5. Roolien määrittely. Yksittäisten roolien määritteleminen on hyödyllistä projektillemme. Hieno pointti. Jokaisen tiimin jäsenen tulee tietää vastuunsa selkeästi.
Kyllä, se auttaa välttämään sekaannuksia ja varmistaa vastuullisuuden. Täsmälleen. Oletko miettinyt, kuinka nämä roolit pitäisi jakaa? Mielestäni meidän pitäisi ottaa huomioon jokaisen ihmisen vahvuudet ja kiinnostuksen kohteet. Se on fiksu lähestymistapa. Se johtaa todennäköisesti sitoutuneempaan tiimiin. Täysin. Kun ihmiset nauttivat roolistaan, tuottavuus kasvaa. Tehdään luettelo jokaisen taidoista päätöksenteon avuksi. Hyvä idea. Odotan innolla, miten tämä projekti etenee. Oppitunti 6. Tuomariston järjestelmäkeskustelu. Tuomaristojärjestelmä on puolueellinen vastaajan eduksi, mikä voi olla kiistanalaista. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma. Miten tuo ennakkoluulo ilmenee? Se antaa puolustuksen asianajajille mahdollisuuden irtisanoa potentiaaliset valamiehistöä helposti. Minä näen. Tämä voi johtaa juryyn, joka ei välttämättä edusta yhteisöä oikeudenmukaisesti. Täsmälleen. Jotkut väittävät, että se vaarantaa oikeudenkäynnin eheyden. Se on monimutkainen ongelma. Mikä voisi mielestäsi olla ratkaisu? Ehkä uudistuksia tarvitaan tasapainoisemman edustuksen varmistamiseksi. Se kuulostaa järkevältä. Oikeudenmukaisuus on välttämätöntä oikeusjärjestelmässä. Olen samaa mieltä. Jokainen ansaitsee oikeudenmukaisen oikeudenkäynnin olosuhteista riippumatta. Oppitunti 7. Auto-ongelmia. Se on onnea. Mikä autossa oli vialla? Osoittautui, että se oli vain palanut jäähdytin, mikä oli helpotus. Kiva kuulla, ettei se ollut mitään vakavampaa. Minä myös. Se olisi voinut olla paljon suurempi päänsärky. Onnistuitko korjaamaan sen nopeasti? Kyllä, vein sen mekaanikolle, joka käsitteli sen hetkessä. Se on hienoa. Luotettavaa apua on aina mukava löytää. Täysin. Pelkäsin, että korjaaminen voi kestää useita päiviä. Nyt voit palata tien päälle ilman huolta. Oppitunti 8. Yhteistyöalueet. Täysin. Millä erityisalueella haluat tehdä yhteistyötä? Olen kiinnostunut keskittymään markkinointistrategioihin ja tavoittamiseen. Ne ovat elintärkeitä ulottuvuutemme laajentamiselle. Mitä ideoita sinulla on? Mielestäni meidän pitäisi tutkia sosiaalisen median kampanjoita ja yhteisötapahtumia. Hienoja ehdotuksia. Yhteisön osallistuminen voi lisätä näkyvyyttämme. Täsmälleen. Uskon, että henkilökohtaiset suhteet voivat johtaa uskollisempiin asiakkaisiin. Kyllä, ja se on loistava tapa esitellä brändimme arvoja. Mietitään yhdessä luovia ideoita. Odotan innolla, mitä saamme aikaan. Oppitunti 9. Puutarhamuistoja. Muistan lapsuuden puutarhasta kurkut ja monet kukat. Se kuulostaa ihanalta. Puutarhanhoito voi olla niin palkitseva harrastus. Se todella on. Viime vuonna äitini oli hyvin sairas, ja puutarhanhoito auttoi minua selveytymään. Ikävä kuulla. Puutarhanhoito voi olla terapeuttista vaikeina aikoina.
Kyllä, se toi minulle normaalin ja rauhan tunteen. Minkä kasvattamisesta nautit eniten? Kurkut olivat aina suosikki, ne maistuivat niin tuoreilta. Voin kuvitella. Kotimaisissa tuotteissa on jotain erityistä. Täysin. Siitä tulee mieleen yksinkertaisemmat ajat ja perhejuhlat. Oppitunti 10. Suoritusta parantavat lääkkeet. Yksi vaikeus suorituskykyä parantavien lääkkeiden käytön estämisessä on se, että niiden käyttöä ei aina ole mahdollista havaita. Se on suuri haaste. Näyttää siltä, että se vaatisi jatkuvaa seurantaa. Täsmälleen. Jopa testaamalla jotkin aineet voivat välttää havaitsemisen. Se on turhauttavaa, koska se heikentää reilua kilpailua urheilussa. Täysin. Urheilijoiden tulee kilpailla tasapuolisesti. Onko olemassa tehokkaita strategioita tämän ongelman torjumiseksi? Jotkut organisaatiot keskittyvät koulutukseen ja tietoisuuteen pelotellakseen urheilijoita. Tuo kuulostaa lupaavalta. Ennaltaehkäisy tiedon avulla voi vaikuttaa asiaan. Kyllä, ja rehellisyyden kulttuurin edistäminen urheilussa on ratkaisevan tärkeää. Oppitunti 11. Musiikkiasetukset. Jos saisit valita opiskeluvälineen, valitsisitko saksofonin? Tai ehkä haluaisit mieluummin kielisoittimen, kuten viulu tai sello. Taidan kallistua saksofonia kohti, siinä on niin elävä ääni. Se on totta. Saksofoni voi todella herättää jazzmusiikin henkiin. Täsmälleen. Mutta viulussa on myös kaunis, ilmeikäs laatu. Kyllä, se voi välittää niin paljon tunteita kappaleessa. Oletko soittanut jotain instrumenttia aiemmin? Kokeilin kitaraa jonkin aikaa, mutta en koskaan jäänyt siihen kiinni. Se on yleistä. Monien ihmisten on vaikea jatkaa harjoittelua. Ehkä minun pitäisi kokeilla saksofonia sen sijaan, kuulostaa hauskemmalta. Oppitunti 12. Mukavat tilat. Tämä kahvila on niin mukava, ja wifi on nopea ja ilmainen. Se on hienoa. Voin helposti selata ja tehdä töitä täällä. Täsmälleen. Se on täydellinen paikka tuottavalle iltapäivälle. Oletko maistanut heidän kahviaan? Kuulin sen olevan todella hyvää. Kyllä, minulla oli cappuccino, ja se oli herkullista. Täytyy kokeilla ensi kerralla. Kuulostaa kivalta herkulliselta. Se ehdottomasti on. Lisäksi tunnelma tekee siitä entistä paremman. Rakastan paikkoja, joissa voin rentoutua ja keskittyä samaan aikaan. Sama täällä. Sillä on suuri ero asioiden tekemisessä. Oppitunti 13. Kiipeilyhaasteet. American Rangers alkoi kiivetä heittämällä granaatteja tyhjentääkseen polkunsa. Se kuulostaa intensiiviseltä. Millaisessa tehtävässä he olivat? He taistelivat haastavassa maastossa turvatakseen alueen. Vau, se vaatii paljon taitoa ja rohkeutta. Täysin. Kiipeily vaikeissa olosuhteissa ei sovi kaikille.
Harjoittelevatko he erityisesti tällaisia tilanteita? Kyllä, he käyvät läpi tiukan koulutuksen valmistautuakseen erilaisiin haasteisiin. Se on vaikuttavaa. Se osoittaa heidän sitoutumisensa tehtäväänsä. Se todella tekee. Jokainen askel, jonka he ottavat, on menestyksen kannalta ratkaiseva. Oppitunti 14. Suuret järvet. Tiesitkö, että suuret järvet ovat yksi maailman suurimmista järvistä? Kyllä. Ne ovat massiivisia ja sisältävät merkittävän osan maailman makeasta vedestä. Täsmälleen. On kiehtovaa, miten ne liittyvät toisiinsa. Olen aina halunnut käydä heidän luonaan. Mikä on lempijärvesi? Mielestäni Lake Superior on upea, se on niin laaja ja kaunis. Olen kuullut, että sillä on upeat näkymät ja upeita vaellusreittejä lähellä. Kyllä, ympäröivät alueet tarjoavat runsaasti ulkoilua. Rakastan tutkia luontoa. Kuulostaa täydelliseltä pakopaikalta. Täysin. Meidän pitäisi suunnitella matka heidän luokseen jonain päivänä. Oppitunti 15. Korujen löydöt. Tiedän, että olen löytänyt kauniita koruja alennettuun hintaan. Se on mahtavaa. Mistä löysit sen? Löysin paikallisen säästökaupan, jossa on upea valikoima. Säästökaupat voivat olla aarreaitta. On aina jännittävää löytää ainutlaatuisia kappaleita. Täsmälleen. Rakastan ainutlaatuisten esineiden metsästyksen jännitystä. Onko sinulla suosikkikappale, jonka olet löytänyt? Kyllä, löysin vintage-kaulakorun, jota rakastan ehdottomasti. Se kuulostaa ihanalta. Vintage-koruilla on usein tällainen luonne. Se todella tekee. Nautin pukemisesta päälleni, ja sen takana on tarina. Oppitunti 16. Anatomian perusteet. Jos avaan huuleni, näet hampaani ja kieleni. Se on totta. On kiehtovaa, kuinka suun rakenne on. Suuni alapuolella on leukani, joka auttaa muotoilemaan kasvojani. Kyllä, leuka on usein määrittävä piirre monille ihmisille. On mielenkiintoista, kuinka jokainen kasvomme osa näyttelee roolia ilmaisussa. Täysin. Ominaisuutemme välittävät tunteita yhdessä. Oletko koskaan ajatellut, kuinka tärkeitä ilmeet ovat? Kyllä. He voivat kommunikoida tunteita jopa ilman sanoja. Täsmälleen. Se on voimakas ei-verbaalisen viestinnän muoto. Oppitunti 17. Uuden vuodenaaton tapaus. Vuoden 1989 uuden vuoden juhlissa tapahtuneen tapauksen jälkeen Simpsonille määrättiin $200 sakko. Vau! Mitä siinä juhlissa tapahtui? Oli pieni kaos ja asiat riistäytyivät käsistä. Se taisi olla melkoinen yö. Onko se vaikuttanut hänen maineeseensa? Kyllä, niin kävi, ja kesti jonkin aikaa ennen kuin hän toipui siitä. Voin kuvitella. Tällaiset tapahtumat voivat jättää pysyvän jäljen. Täsmälleen. Se on muistutus siitä, kuinka tärkeää on käyttäytyä vastuullisesti. Ehdottomasti.
Yksi hetki voi muuttaa kaiken. On tärkeää pohtia tekojemme seurauksia. Oppitunti 18. Hektiset päivät. Hei, miten päiväsi on mennyt tähän mennessä? On ollut aika hektistä. Nukahdin ja kiiruhdin valmistautumaan. Voi ei. Se ei ole koskaan hyvä tapa aloittaa päivä. Tiedän. Minun piti jättää aamiainen väliin, jotta ehdin ajoissa. Se on kovaa. Onko sinulla nyt ollut mahdollisuutta syödä mitään? Kyllä, nappasin välipalan tauollani. Ainakin voisi tankata vähän. Mikä on suunnitelmasi loppupäiväksi? Toivon, että se rauhoittuu, jotta voin saada kiinni tehtävistäni. Sormet ristissä. Kerro minulle, jos tarvitset apua johonkin. Oppitunti 19. Matkan suunnittelu. Hei, miten menee? Ei paha. Mietin vain matkan suunnittelua. Se kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla päämäärä mielessä? Harkitsen rantalomaa rentoutuakseni ja latautuakseni. Se kuulostaa täydelliseltä. Rantamatka on aina virkistävää. Kyllä. Rakastan aaltojen ääntä ja lämmintä aurinkoa. Oletko miettinyt, kuinka kauan haluaisit jäädä? Ajattelen viikkoa, sen pitäisi olla tarpeeksi aikaa rentoutumiseen. Hienoa. Aloitetaan yhdessä joidenkin vaihtoehtojen tutkiminen. Oppitunti 20. Kasvien valinta. Kun puhut puutarhanhoidosta, varmista, että valitset ilmastoosi sopivat kasvit. Tuo on hyvä neuvo. Eri kasvit viihtyvät eri ympäristöissä. Täsmälleen. Alueesi tunteminen voi auttaa sinua valitsemaan oikeat. Onko sinulla ollut menestystä tietyillä kasveilla? Kyllä, olen kasvattanut yrttejä, kuten basilikaa ja minttua, melko helposti. Se kuulostaa upealta. Tuoreet yrtit voivat nostaa mitä tahansa ruokaa. Täysin. Lisäksi niitä on helppo huoltaa. Haluaisin kokeilla myös puutarhanhoitoa. Suunnitellaan yhdessä puutarhapäivä, se voisi olla hauskaa. Oppitunti 20. Chicagon maantiede. Chicago on saanut paljon hyötyä maantieteestään, kaupungin keskeinen sijainti on saanut sen talouden kukoistamaan. Täysin. Suurien järvien ja tärkeimpien moottoriteiden lähellä oleminen on valtava etu. Kyllä, se helpottaa kauppaa ja kuljetusta, tehden siitä yritysten keskuksen. Ymmärrän, miksi yritykset haluaisivat perustaa sinne. Mikä muu tekee Chicagosta ainutlaatuisen? Monipuolinen kulttuuri ja eloisat kaupunginosat lisäävät sen viehätysvoimaa. Ehdottomasti. Jokaisella asuinalueella on oma luonteensa ja historiansa. Lisäksi kaupungin arkkitehtuuri on upea, se heijastaa sen rikasta historiaa. Kyllä. Tykkään kävellä ympäriinsä ja ihailla kauniita rakennuksia. Se on kaupunki, joka tarjoaa paljon sekä asukkaille että vierailijoille. Oppitunti 22. Luonnolliset hermot. Älä huoli.
Minusta tuntui samalta, kun aloin puhua julkisesti. On luonnollista olla hermostunut. Arvostan sitä. Saan aina perhosia ennen kuin esitän. Se on täysin normaalia. Oletko löytänyt strategioita, jotka auttavat rauhoittamaan hermojasi? Kyllä, kokeilen syvähengitysharjoituksia ennen lavalle menoa. Se on hieno tekniikka. Se voi todella auttaa sinua maadoittamaan. Harjoittelen myös puhettani useita kertoja luottamuksen lisäämiseksi. Se on fiksua. Tuttuus voi vaikuttaa valtavasti. Täysin. Kyse on valmistautumisesta ja ajattelusta. Pärjäät hienosti. Muista vain, että kaikki tukevat sinua. Oppitunti 23. Herätys. Anteeksi, voinko pyytää herätystä huomiseksi aamuksi? Se on hyvä idea. On aina hyödyllistä saada muistutus. Kyllä, varsinkin kun suunnittelet varhaista aloitusta. Mihin aikaan tarvitset puhelun? Haluaisin sen kello 7:00, kiitos. Sen pitäisi antaa sinulle tarpeeksi aikaa valmistautua. Täsmälleen. Haluan varmistaa, etten kiirehdi aamulla. Hyvää pohdintaa. Rauhallinen aamu luo positiivisen sävyn päivälle. En voisi olla enempää samaa mieltä. Oppitunti 24. Kulttuurierot. Kulttuurierot voivat olla kiehtovia. Ensinnäkin japanilaiset ovat erittäin kohteliaita ja täsmällisiä. Se on totta. Heidän huomionsa yksityiskohtiin ja muiden kunnioittaminen on vaikuttavaa. Kyllä, se on erilainen tapa olla vuorovaikutuksessa, ja se näyttää heidän arvonsa. Se saa minut ajattelemaan, kuinka kulttuuritausta muokkaa käyttäytymistä. Täsmälleen. Nämä erot voivat johtaa ainutlaatuisiin kokemuksiin matkoilla. Onko sinulla ollut mieleenpainuvia kulttuurikokemuksia matkoillasi? Kyllä. Osallistuin kerran perinteiseen teeseremoniaan Japanissa, ja se oli uskomatonta. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin kokea sen jonain päivänä. Sinun pitäisi. Se on kaunis tapa arvostaa heidän tapojaan. Oppitunti 25. Turvatoimenpiteet. Täysin. Heillä on keskeinen rooli kaikkien turvassa. Kyllä, turvallisuustoimenpiteet ovat välttämättömiä missä tahansa organisaatiossa tai tapahtumassa. On tärkeää, että on olemassa protokollia hätätilanteisiin reagoimiseksi. Ehdottomasti. Valmistautuminen voi pelastaa ihmishenkiä ja estää katastrofeja. Oletko koskaan ollut mukana turvallisuussuunnitelmien laatimisessa? Minulla on. On mielenkiintoista arvioida riskejä ja löytää ratkaisuja. Se kuulostaa palkitsevalta. On ilahduttavaa tietää, että osallistut turvallisuuteen. Varmasti. Se on tiimityötä, joka vaatii yhteistyötä. Kyllä, ja jokaisella on oma roolinsa turvallisuuden ylläpitämisessä. Oppitunti 26. Puutarhan hoitoinnostus. Hei! Harrastatko myös puutarhanhoitoa? Kyllä, rakastan sitä ehdottomasti.
On niin palkitsevaa nähdä asioiden kasvavan. Olen samaa mieltä. Kasvien hoidossa on jotain erityistä. Täsmälleen. Minkä kasvattamisesta pidät eniten? Rakastan yrttien kasvattamista, ne ovat hyödyllisiä ja tuoksuvat uskomattomalta. Se on hienoa. Tuoreet yrtit voivat todella parantaa ruoanlaittoa. Kyllä, ja niitä on usein helppo huoltaa. Oletko kokeillut myös kukkien kasvattamista? Minulla on. Ne lisäävät sellaista kauneutta ja väriä puutarhaan. Oppitunti 27. Hintojen neuvottelu. Voisimmeko tyytyä tämän tuotteen halvempaan hintaan? Se on reilu kysymys. Luuletko, että he voisivat harkita alennusta? Uskon, että he voisivat. Kysyminen ei koskaan tee pahaa. Täysin. Monet myyjät ovat avoimia neuvotteluille. Lisäksi, jos ostamme irtotavarana, saatamme saada paremman tarjouksen. Se on fiksu strategia. Se on win-win tilanne. Kyllä, ja se rakentaa hyvän suhteen myyjään. Pidän tästä lähestymistavasta. Katsotaan, mitä voimme neuvotella. Mennään siihen. Oppitunti 28. Amerikkalainen unelma. Amerikkalainen unelma on elossa kaikille hänen lapsilleen ja lupaus paremmasta elämästä. Se on inspiroivaa. Se korostaa toivoa ja mahdollisuuksia. Kyllä, kyse on menestyksen ja täyttymyksen pyrkimisestä. Luuletko, että kaikilla on samat mahdollisuudet saavuttaa se? Valitettavasti kaikilla ei ole yhtäläisiä mahdollisuuksia, mutta monet silti pyrkivät. Se on totta. On tärkeää tukea toisiamme tällä matkalla. Ehdottomasti. Yhteisön tuella voi olla merkittävä vaikutus. Uskon auttamaan muita saavuttamaan unelmansa. Yhdessä voimme auttaa tekemään unelmasta totta monille. Oppitunti 29. Tulevaisuuden matkat. Kyllä, peukut pystyssä aurinkoista taivasta ja selkeää taivasta tuleville matkoillemme. Täysin. Hyvä sää voi tehdä matkasta paljon nautinnollisempaa. Onko sinulla erityisiä suunnitelmia seuraavaa matkaasi varten? Ajattelen vierailla rannikolla, rakastan rantaa. Se kuulostaa täydelliseltä. Meri on niin rentouttava. Kyllä, ja nautin kaikesta toiminnasta, jota voit tehdä siellä. Oletko suunnitellut retkiä ollessasi siellä? Haluaisin kokeilla melontaa ja ehkä snorklausta. Kuulostaa upealta seikkailuilta. Oppitunti 30. Kestävät laitteet. Ehdottomasti. Niillä on suuri kapasiteetti ja ne ovat myös kestävämpiä. Tämä on tärkeää valittaessa laitteita raskaaseen käyttöön. Kyllä, kestävyys varmistaa, että ne kestävät pidempään ja toimivat paremmin. Oletko käyttänyt jotain tiettyä suosittelemaasi merkkiä? Minulla on hienoja kokemuksia muutamista laadustaan tunnetuista merkeistä. Se on hyvä tietää. On aina hyödyllistä saada suosituksia. Varmasti. Luotettaviin laitteisiin sijoittaminen kannattaa pitkällä aikavälillä.
Täysin. Jatkuvia vaihtoja kannattaa välttää. Pidetään silmällä parhaita saatavilla olevia vaihtoehtoja. Oppitunti 31. Taiteelliset intohimot. Rakastan maalaamista ja piirtämistä. Entä sinä? Nautin käsityöstä ja korujen tekemisestä, se on niin täyttävä harrastus. Se kuulostaa upealta. Käsityö mahdollistaa niin paljon luovuutta. Se todella tekee. Tykkään kokeilla erilaisia materiaaleja ja malleja. Onko sinulla suosikki korutyyppiä tehdä? Pidän erityisesti kaulakorujen luomisesta, ne voivat olla niin ainutlaatuisia. Se on hienoa. Veikkaan, että jokainen kappale kertoo tarinan. Kyllä, he tekevät. Ajattelen usein henkilöä, joka käyttää sitä. Se lisää luomukseesi erityistä silausta. Oppitunti 32. Huumori ja nauru. Kerro minulle vitsi, rakastan nauramista. Varma. Miksi Variksenpelätin voitti palkinnon? En tiedä, miksi. Koska hän oli erinomainen alallaan. Se on hyvä. Nautin myös hauskoille elokuville nauramisesta. Sama täällä. Ne piristävät aina päivääni. Mielestäni nauru on loistava tapa lievittää stressiä. Täysin. On tärkeää löytää iloa arjesta. Suunnitellaan pian elokuvailta, siitä tulee hauskaa. Oppitunti 33. Kulinaariset laitteet. Olen varma, että nämä vempaimet parantavat kulinaarisia taitojasi. Kyllä ne näyttävät vaikuttavilta. Millaisia vempaimia suosittelette? Mielestäni hyvä monitoimikone voi säästää paljon aikaa. Se on totta. Se tekee paloittelusta ja sekoittamisesta niin paljon helpompaa. Täsmälleen. Lisäksi lähes jokaiseen ruoanlaittotehtävään löytyy nyt vempaimia. Oletko viime aikoina kokeillut uusia reseptejä laitteillasi? Kyllä. Tein eilen tehosekoittimella herkullisen smoothien. Se kuulostaa virkistävältä. Täytyy kokeilla sitäkin. Sinun pitäisi. Se on loistava tapa saada päivittäiset hedelmät. Oppitunti 34. Lailliset oikeudet. Poliisi ei voi ottaa henkilöä kiinni, ellei häntä syytetä rikoksesta. Se on tärkeä periaate laissa. Se suojaa yksilön oikeuksia. Täysin. Se varmistaa, että kaikkia kohdellaan oikeudenmukaisesti. Onko tähän periaatteeseen liittyviä merkittäviä tapauksia ollut? Kyllä, on ollut useita tapauksia, joissa on kyseenalaistettu laittomat pidätykset. Se on mielenkiintoista. On välttämätöntä ylläpitää oikeudenmukaisuutta yhteiskunnassa. Täsmälleen. Oikeutemme ymmärtäminen auttaa meitä navigoimaan järjestelmässä. Se auttaa tuntemaan oikeudelliset suojasi. Ehdottomasti. Meidän tulee aina puolustaa oikeudenmukaisuutta. Oppitunti 35. Valojen juhla. Valojen juhlaa juhlitaan suurella innolla. Kuinka ihmiset viettävät tätä upeaa juhlaa?
Monet sisustavat kotinsa valoilla ja kynttilillä. Se kuulostaa kauniilta. Sen täytyy luoda maaginen tunnelma. Kyllä, ja perheet kokoontuvat usein jakamaan aterioita ja vaihtamaan lahjoja. Rakastan sitä yhteisöllisyyden tunnetta. Se tuo ihmiset yhteen. Täysin. Perinteiden kunnioittaminen vahvistaa kulttuurisia siteitä. Haluaisin kokea festivaalin joku päivä. Minä myös. Olisi mahtavaa nähdä juhlat henkilökohtaisesti.